Ciao, meikäläinen tosiaan etsiä. Tervetuloa toisen jakson pariin. Ja nyt teille selviää tosiaan, että mitä näiden ovien takana oli. Ja se oli tällainen juttu. Hetkinen, me tullaan täällä. Okei, eli mennään nyt tänne ylös. Mä luulen, että mä tiedän, että täällä on jotain muutakin. Mutta totta, tosiaan sekin voi olla vain harhaa. Minä tuolla näyttää olevan jotain. Yksi on toi toiselta puolelta. Eli totta tosiaan, kiitos kun katsoitte viime videon. Kiitos kun katsoitte tätäkin videota jopa näin pitkällä. Mennään tänne alas katsomaan, että jos me löydettäis täältä vihdoin viimeistään jotain uutta. Okei, eli me mennään nyt tänne päin näköjään ja me ollaan tällä hetkellä luolassa. Niin kuin varmaan osa näkeekin jopa. Ja nyt me ollaan menossa luoja tietää minne. Ja tossa on talo, tossa on talo. Eiks mun pitänyt Hetkinen, muistan kun mä hahvilin tänne ja täällä oli vankila. Onkohan tää se? Sano, että tää on vankila. Ei tossa näy vielä mitään. Vankila-avain tarvitaan. Ihmettelen, missä se henkilö voi olla. Muistakaa, että mä yritän suomentaa niin hyvin, kun mä niinku pystyn vaan heittämään. Tässä on tää työmaa juttu, että mitä täällä on. Me löysimme tämän vankilan ennen kuin tämä, mikä tää on, kaupunki oli täällä. Ja näyttää siltä, että muutama henkilö oli ennen täällä. Meillä on vain yksi huone jäljellä rikottavaksi. Ja sitten voimme jatkaa uudelleen suunnittelua. Construction Team Leader. Eli niin kuin tämän ryhmän johtaja, joka tätä tekee. Ja mä oon äkkiä nyt puhelimella teen yhden jutun nimeltä. Laitan ajastimen, vaikka mä oon jotain 3 minuuttia about myöhässä. Mä lopetan siinä vaiheessa, kun tässä tulee about 7 minuuttia tämä ajastimen. Mennään tänne. Jonkun niin kuin office. Tämä paikka on outo. Apua. Apua. Itse asiassa me laitetaan tää kirja tänne. Mut apua. Päivämäärä. Jos olet... Samat ovat poistuneet ja... Tai niinkun häivyntyneet. Ja loput tästä kirjasta on... Niinkun... Sellaista, että niitä ei pysty lukemaan, okei? Okay? No sit takas pääsit. Joo. Mennään tänne alas, koska tää näyttää lievästi kiinnostavalta. Okei. Okay. I think we should not go there. Okei, mennään tänne. Joku pikkumuotoinen labyrintti. Olisin nappula. Jatketaan. Ja me päästiin. Secret entrance. Salainen sisäänkäynti. Saanen kysyä, että miten helvetissä mun pitäisi päästä tonne. Saakeli intensifetissi paskat. Niinku ihan oikeesti. Mun piti sanoa insisti, ei intenssi. Mut ihan sama, mennään tänne päin. Tästä näin nätisti. Itse asiassa joo, mennään tänne vaan. Siinä on nyt mennyt 2 minuuttia, eli meillä ei ole kauheasti enää aikaa. Jälleen me löydettiin täältä sisäänkäynti. Mä löysin tuolla, jos sattumalta, puhu vangille. Minä ajattelin, että voisitko, tai minä ajattelin, mene pois! Well, fuck you're angry.
I fucking hate that kind of bullshit. Mut joo. Ei pääsyä. Joo. Niin kun työmaan alla tai... No, sinne ei pääse, koska se pitää tehdä työmaata. Okei, me päästä tänne jostain syystä. Oletko nähnyt... Olenko nähnyt sinut aikaisemmin? Oletko poliisi? No, en ihan. No, kuka sinä sitten olet? Sillä ei ole väliä. Minut on lähetetty tänne... miehen toimesta, joka asuu... Luolissa. Hän sanoi, että pitää tulla katsomaan sinua, tai... No joo, katsomaan sinua. Ai, hän! Joo, hän sanoi, että voisit auttaa minua. Missä tarvitset apua? Yksi viikko sitten minut lavastettiin varastamisesta pankista. Tuo on kamalaa. Tiedän. Minä en tiedä kuinka paljon, mutta sinä saatat... Sinulla saattaa olla onnea, että täällä kaupungissa on luola ja tiedät missä, eikö tiedä missä avain on, missä se on, ovi takanasi ja miten, saatatko tietämään miten pääsisi sinne? Ne pitävät sitä siellä jossain tikkaiden alapäässä. Okei, selvitän itse loput. Joo, ja pidä kiirettä. Nämä vartijat ovat melkein valmiita heidän ruokatauoltaan. Eli mennään äkkiä tänne tikkaille, mitkä mä löysin äsken. Mennään tänne alas, koska se on down the ladder. Ja täälläkin on joku saatanan labyrintti, jota mä vihan yli kaiken. Okei, ei tänne päin. Onks se joku nappula? Ei. Ja... Tadaa! Voi nyt intensifetissi, ei kun insestifetissi. En tiedä, mistä on jatkuvasti tulee. Voi perkele! Ei tänne päin. Mä voisin muuten laittaa smooth lightningin päälle takaisin. Piti pitää se päälle koko tän saaren ajan, koska tää oli hieno. Mut nyt se ei oikein äsken onnistunut, koska... Eräs juttu tapahtui nimeltä vittu mä en näe tiedä miten juttu. Tuunkohan mä täältä takaisinpäin? Joo, tää on suoraan takaisinpäin, mutta mä en käydä katsoa täältä. Okei, täällä ei näytä olevan mitään, koska mä en näe mitään. Meiköhän mä oikeaan suuntaan? Ja tänne ei ainakaan. Eli mennäs vähän tänne päin ja tänne päin ja tänne päin ja tänne päin. Okei, eli ei tännekään päin. Olisiko tänne päin sit mitään? Hetken mä löysin jotain. Pidä hiiltä aika jännästä hetken. Kaikki tämä vain piilottaakseen vivun. Tai oikeasti tämä, kaikki tämä piilottaakseen vain vivun. Sanoi hän taas. Joo. Mennään ylös. Nyt ihan sitten vittu oikeasti. Mä sanoin teille aikaisemmin, että mä vihaan parkouria. Ja tässä saattaa olla syy miksi. Mä en osaa. Mä löysin sen. Mennään ylöspäin. Katsotaan mitä täältä löytyy. Okei, me löydettiin ovi, joka teki jotain. Mä painoin varmaan väärää nappia, tai sit mä jäin siihen jumiin tai jotain. Okei. Control room. Control room on tämä. Et oo tosissas. Mene nyt perkele sinne sisään. Noni, eli täällä on tavernan sisäänpääsy. 15 minuuttia myöhemmin. Mennään tänne sitten.
Missä me ei päästy sitä vankia ulos. Ja vähän hämmentää se. Mut nyt me ollaan tällaisessa kaverin paikassa. Täällä on Mindhold, mä en tiedä mikä toi. Anyway, mun siis kuuta taas. Ja joo. Täältä löytyy Emeraldikin blogi. Ja tota noin. Okei, me ei päästä tonne. Niin kuin oikeastaan varmaan millään. Joo, ei voi päästä. Koska mun menee moti. Jotain täällä aukes. Täällä aukes. Eikö toi? Nice. Nice. Mulla tulee tällä hetkellä mieleen vaan niinku laulaa ihan oikeasti ääneen Titanium. En tiedä miksi. Se on hyvä biisi. Kerro vaan teille. Mutta joo. Me ollaan vaan niinku ryssitty tää läpi, koska mulla ei mitään aiemmin, mun pitää mennä. Okei, ei ainakaan tonne. Miksi mä en kävely vaan eteenpäin, koska mä en ois halunnut mennä tonne päin. Kään, koska me oltais saatettu menettää vähän aikaa. Ja... katsotaas joku paikka. Tästä puhutaan minerille, mutta tiedätkö mitä? Meillä on aika taas lopussa, joten seuraavaan videoon asti. Se olisi tosiaan moikka moi ja ciao!